No niin, terve kaikille. Nyt meikäläinen, nyt tässä varmaan esiintyy niin paljon kirrosanoja, että jos et kestä kirrosanoja, niin menkää pois. Mut nyt mä puhun niinku vloggaamisesta ja vlogaajista aivan vitun suoraan, että anteeks vaan jos kolahtaa ja menee tunteisiin. Mä oon vähän kuullut juttua, okei, mä oon vaan kuullut, mutta kumminkin, että jotkut on sanonut, että vlogaaminen on niinku roolimalli, ja että jotkut niinku pitää esittää niissä vitun videoissa. Saanko mä kysyä teiltä, että mikä vittu, onko teille isoille nimille esimerkiksi, nyt te tiedätte tasan tarkkaan, kun mä mainitsin, että isoille nimille, niin vlogaaminen joku vitun työ. Siis, mä oon kattonut niinku, ennen kuin mä oon aloittanut 9 kuukautta sitten vlogaamaan. Mä oon niinku vuosi sitten kattonut vlogaajia. Ja mä oon silloin huomannut niinku nimeltä mainitsemattomien vlogaajien videoissa kirosanoja. Silloin on kiroiltu, kun on ollut muutama tilaaja. Mut nyt kun niitä tilaajia on joku vittu vaikka 60 000, 70 000, ei enää kiroilla. Ja jos vahingossa tulee joku vittusana, niin sit se pitää niinku väkisinkin niinku editoida ja sensuroida, että se kuuluu piip. Niin mikä vittu siinä on, että pitää esittää jotain niinku siveyden sipulia. Vlogaaminen ei oo mulle, ja mä uskon, että ei kellekään teille muillekaan mikään vitun työ. Jos tää niinku menee jollakin työstä, niin mä oon vitun pettynyt. Et mä en ymmärrä, miksi pitää esittää nykyään jotain vitun siveyden sipulia. Siis ihan oikeesti, vlogaaminen on vaan vlogaamista. Et niinku, ainoat pisteet, mitkä mä voin antaa niinku vlogaajille, on pottukoira ja mentaalisavuke. Jätkät on omia itseään, sanoo asiat suoraan ja kiroilee. Niinku pitää mennäkin, ei vlogaaminen oo mitään vitun koulun. Vittu kolmosluokan opettaja vittu työtä, että ollaan kun siveyden sipulia opetetaan tässä vittu ihmisille tätä juttua. Sille mitä vittua? Että katsojat valitsee meidät vloggaajat, ei me valita meidän katsojia. Että mä en ymmärrä, miksi pitää alkaa esittää jotain siveyden sipulia ja ruveta esittämään jotakin vitun äiti Teresaa. Mä oon nyt niinku nimenomaan sanoin, että mä oon kuullut. Mut mä oon kuullut, että joku vetää sen silleen, niinku esittää tän vlogaamisen. Ja joku ottaa vlogaamisen roolimallina. Silleen, että on aivan muuta, mitä videoissa niinku esittää olevansa. Niin mikä vitun järki siinä on? Niinku mitä joku niinku teistä vlogaajat niinku, tai ylipäätänsä niinku hakee tällä vlogaamisella? Niinku, silloin kun meikäläinen aloitti tän, niin mä olin vaan silleen, että mulla oli ihan vitun tylsää. Mä olin työtön, kouluton, mun friendit lähti inttiin. Niin mä ajattelin aloittaa jonkun harrastuksen. Ja mikä sen parempaa, tai mikä silloin tuntui vitun hyvältä, niin oli aloittaa vlogaaminen. Puhuu kameralle ja esittää asiat suoraan. Niin ei mulla olisi niinku ikinä tullut silloinkaan mieleen, että ui vittu, mun pitää puhua kuin siveyden sipuli ja olla joku vitun roolimalli tässä kaikille ihmisille, että ja niinku esittää jotain muuta, mitä mä oon. Ei todellakaan. Niin mä en niinku ymmärrä, että jos joku, miten joku vlogaaja edes niinku kehtaa lähteä tollaseen esittämisrooliin. Niinku, mä voin lyödä vittu vaikka vittu kiveksistä veto, että kukaan meistä suomalaisista tubettajista ei tee työkseen tätä hommaa. Ei vittu varmana tee. Mä voin niin lyödä vetoa, että miksi pitää lähteä esittämään jotain. Okei, nyt täältä varmaan tulee jotain vastausvideo, täältä vähän isommilta nimiltä. Vittu kun on siellä eikä se mene noin, eikä se mene näin, ja miksi pitäisi esittää jotain kiroilevaa siiliä, vittu. Siis muikin. Voi vittu. Ennen kuin mä aloitin vlogaamisen, niin eihän tää homma ollut edes näin suuri. Mä en sano nimiä, mutta näillä vlogaajilla oli vitun vähän tilaajia. Ja yhtäkkiä tää homma on räjähtänyt. Ja nyt kun mä oon kattonut näiden isojen nimien niin kuin ensimmäisiä videoita,
niin siellä on kiroiltu ja niinku oltu silleen, että ei, ei niinku yhtään mitään. Mutta nykyään, kun niinku ei edes kiroilla enää yhtään. Ja jos kiroillaan, niin se on sitten sensuroitu, se kiroilu, se piip, piip. Niinku mitä vitu roolimallia tässä pitäisi antaa, kun ei vlogaaminen oo mikään vitu koulunopettaja ala-astelaisille. Niinku, katsojat valitsee meidät tubettajat, me ei valita niinku katsojia. Me ollaan omia itseämme. Miksi meidän pitää lähteä esittää jotain roolia, jos meillä tulee enemmän tilaajia? Se, että niinku mullakin on 35 000 tilaajia, niin enkä mä vittu lähde esittämään jotain siveyden vittu punasipulia. Siis mä oon oma itteni, mä vedän vittu röökiä, mä kiroilen, vittu syljeskelen. Jos se on jollekin joku vitun ongelma, niin silloin sen ihmisen ei tarvi seurata mua. Se on tullut vittu hyvin selväksi. Okei, ehkä sen takia mulla ei ole niin paljon niinku tilaajia, koska mä oon oma itteni, nimenomaan oma vitun itteni, enkä lähde vetämään mitään roolimallia. Et ihan oikeesti, vittu, tehkää vaikka joku iso nimi sit tästä, joku vastausvideo, tai laittakaa mulle YouTubessa tai Facebookissa joku selvennys, että niinku, miksi vittu pitää lähteä esittämään jotain siveyden sipulia. Kun ei kukaan meistä tee työkseen tätä vlogaamista, ihan fucking real. Meillä on, meillä on oikeet työt, okei, puhuu työtön Jussi, harmaa korva. Jussi Emeli Tuori, niin. Mut kumminkin, että varmaan muilla niinku duunit ja kaikki pitää vlogaamista harrastuksena. Niin miksi vittu tää niinku, joku lähtee vetämään roolia? Nyt siksi, että mä saan vitusti katsoja ja mä saan huomioon. Ei vittu. En mä vaan vittu ymmärrä. Oi vittu, anteeks nytte, jos mä menin tunteisiin kaikki tubettajat siellä. Mutta asia on vaan näin, niin kuin mä tän asian nyt sanon. Mä oon kuullut monenkin vlogaajan suusta tän niinku, et joku vetää roolimallia ja tiedätkö, yrittää esittää jotain siveyden sipulia ja olla joku vitun niinku ritari ässä. Mut eihän asia oikeesti mene näin. Et please, kaikki lopettakaa se paskan jauhanta, olkaa omia itsejänne. Ja niinku vaikka, tiedätkö, silloin kun yhdessä mun My Day-videossa mä kävin kusella, mä kuvasin sen, mä pistin kameran kuvaan mun omaa naamaa. Mä kuvasin vaan mun omaa naamaa ja olin kusella. Niin sit siitä tulee kauheet paskat, miten vittu se kuva, kun sä oot kusella? Sille, mitä vittu, mä kuvasin mun omaa naamaa ja se oli My Day. Mitä joku voi niinku edes vetää pultit siitä, että ihminen on kusella omassa videossa? Tai esimerkiksi pottukoira oli paskalla ja se kuvasi sen. Niin kuin just ton takia mä arvostan pottukoiraa esimerkiksi. Äijä ei sanoja säästele, se on oma itsensä, se käy paskalla sen videoissa. Ja on suihkussa ja tekee kaikkea tätä niin kuin mitä se tekee arkisinkin ja se kuvaa sen. Se ei ole roolimalli, se ei esitä mitään. Niin vittu mä toivon, että oikeasti kaikki te muutkin isot nimet, niin älkää esittäkö mitään. Et silloin kun te ootte esimerkiksi ryyppäämässä, niin kuvatkaa. Kuvatkaa ihmeessä silloin kun te ootte dokaamassa. Siitä voi tulla hyvää materiaalia. Ette te oo mitään roolimalleja. Ette te, ei teidän pidä esittää kellekään mitään, koska tää on teidän harrastus. Katsojat valitsee teidän. Te ette valitse teidän katsojia. Te ymmärrätte ihan tasan tarkkaan mitä mä tarkoitan. Mutta eiköhän täältä vitu alhaalta kommenteista pian löydy joku närkästynyt vlogkaaja, joka rupee selittää jotain paskaa. Mutta te tiedätte tasan tarkkaan, mitä mä haen tällä videolla. Mut ei mulla muuta. Mä oon rageni rakennut pitkästä aikaa. Mä en oo vittu moneen kuukauteen rakennut. Mut nyt oli pakko. Mua vaan rupee ärsyttämään tää tällainen niinku, että vlogaaminen vedetään niinku johonkin vittu harrastus, joku vittu työn puolelle. Se vittu joo, mulla on partnershipit, mä saan rahaa. Vittu, jos mä puhun asiallisesti, mä saan enemmän katsojia ja sitä myötä enemmän rahaa, jne, jne. Lopettakaa toi paskan jauhanta. Ihan oikeesti. Minä oli harmaa korva, en oo siveyden sipuli. Puhun täyttä asiaa. Seison sanojeni takana loppuun asti. Se on moro.